Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa North Advisorsin webinaarisarjan ensimmäiseen jaksoon. Kyllä, hyvää huomenta tosiaan kaikille. Ja tänään aiheena olisi puhua siitä, miten Teams auttaa meitä projektinhallinnan näkökulmasta. Eli mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, niin kohta nähdään tarkemmin, mutta avataan vähän, mikä on tämä projektinhallinnan näkökulma tässä. Me ollaan Mikon kanssa paljon koulutettu projektinhallintaa tässä vuosia. Me ollaan saatu paljon palautetta siitä, että miten sitä Teamsia kannattaa käyttää. Ja se on se juttu, mitä me halutaan teille tänään näyttää. Me ei haluta näyttää Teamsin kaikkia hienouksia, mitä sieltä löytyy, vaan se ajatus, että mitä me ollaan opittu, että on projektinhallinnan näkökulmasta tärkeää. Kyllä, ja mitä asiakkaat on viestinyt, on toiminut siellä elämässä. Toki mekin tehdään projekteja ja hyödynnetään Teamsia ja tietenkin syödään omaa koiranruokaa. Kyllä, just näin. Mutta no ajatuksen tasolla tosiaan, niin vähän niitä oppeja, mitä on saatu tässä Teamsin elinkaaren aikana näistä asioista. Ja tosiaan niin kuin Ilkka mainitsi, niin isossa kuvassa se, että tarkoitus ei ole käydä kaikkea, mitä Teams sisältää, sehän on valtava kokonaisuus, mutta juuri niitä asioita ja siltä näkökulmalta, mitkä on niin kuin vähän semmoisia hot takeja, nämä on hyviä juttuja, näitä kannattaa käyttää. No sitten se toinen puoli on sitä, että me ollaan erittäin syvällä oltu näissä tehtävienhallinnan asioissa Microsoftin projektituotteen kanssa jo vuosia, ja sen takia me halutaan tänään myös keskittyä siitä, että mitä tämä Planner ja Planner Premium, mitä ne teille tarjoaa projektinhallintaa ja miten ne eroavat toisistaan. Se on tosi iso hieno juttu, mitä Microsoft tuolla tarjoaa. Ja nyt tämä kokonaisuus, mitä me tullaan teille demoille tänään, niin keskittyy vain Microsoftin tuotteisiin. Kyllä. Joo, ja tuossa itse hyvä huomio, koska monesti huomataan, että aletaan etsimään, jopa mekin ehkä sorrutaan siihen, että aletaan etsimään jotakin tuotteita lisää, jotka tekisi joitakin tiettyjä spesifejä asioita, kun periaatteessa Microsoftilta jo tuotteet, jotka on käytössä kaikissa organisaatioissa aika usein, kun on Microsoft, eli Teams ja siihen liittyvät asiat M365 puolelta, niin tarjoaa jo itse asiassa hyviä työkaluja, jotka luultavasti riittää tähän asiaan. Nimenomaan, ja mikä sen parempaa kuin, että hyödynnetään niitä lisenssejä, joita on jo ostettu, eikä hankita uusia, niin tämä on yksi sellainen iso juttu, mitä tuolla on. Että me toivotaan, että saatte hyviä vinkkejä tänään, jotain yksittäisiä asioita, tai sitten ehkä tämä koko kokonaisuus, mitä me teille kerrotaan, voi sopia teille. Että tässä on paljon hyvää tulossa, ja ihan loppuun sitten otetaan tämmöisiä kysymyksiä, niin me pyritään parhaamme mukaan sitten vastaamaan teidän kysymyksiä, ja kannattaa kirjoitella niitä sinne Q&A-osioon jo etukäteen, aina kun tulee se mieleen, ettei unoha, niin sitten käydään läpi ne sitten tuolla ihan lopussa. Kyllä, parhaamme mukaan vastataan tai sitten palataan. Ja ehkä viimeiseksi, että tässä ei tosiaan mitään semmoista erillistä automaatiota eikä mitään, eli kaikki on puhtaasti sitä, mitä Teams tarjoaa vakiona, eli ei mitään lisäjuttuja tämän päivän webinaarissa. Mutta miksi me ollaan täällä? Miksi me ollaan täällä, ketä me ollaan? Tosiaan, mä oon Salon Mikko, toimin North Advisorsin toimitusjohtajana, mutta se päivittäinen työ on tietenkin konsultointi, eli teen konsultointia asiakkaiden kanssa, liiketoimintakonsultointia, ja sitten näiden ratkaisujen osalta, ja koska me olemme tämmöinen Microsoftin vähän spesifiin tuotteisiin oleva talo, eli tämä Microsoftin Power Platform, low code, no code, on se meidän kulmakivi tähän tekemiseen. Ja kuten Ilkka mainitsi, myöskin meidän pitkä projektihistoria, eli itse olen 2010 vuodesta lähtien toiminut jo Microsoftin projektituotteiden parissa, niin ollaan ehditty jo aika paljon tekemään, niin se on tietenkin se asia, miksi me tänään puhutaan esimerkiksi, ja puhutaan yleensäkin projektihallinnasta, meillä on siitä pitkä kokemus. Mutta tosiaan tämä tulokulma tässä, että mitä North Advisors tekee, niin ollaan hyvin vahvasti nimenomaan tekemässä ratkaisuja asiakkaalle kouluttamassa ja konsultoimassa ja auttamassa, ja tunnetaan tietenkin tämä Microsoftin muukin pilviarkkitehtuuri ja tuotteet aika hyvin, että pystytään siinäkin auttamaan. Ja tämä nyt oikeastaan koskee enemmän siihen, että kuinka hyödyntää Microsoftin pilveä projektinhallintaa. Just näin. Ja mä oon tosiaan Suvanno Ilkka, ja mulla on samanlainen tausta kuin Mikolla. 2003 vuodesta lähtien mä oon kouluttanut Microsoftin projektityökalua asiakkaille. Eli sen takia tämä projektityökalut Microsoftin maailmassa on kovin tuttuja, ja on siitä kirjoittanut kirjankin. Toki Mikko osallistui kirjan kirjoittamiseen myös. Eli meillä on vahva tausta siitä, että miten nämä Microsoftin välineillä ratkotaan just näitä projektisalkunhallinnan asioita, mutta myös yksittäisen projektipäällikön työkaluasioita. Et se on se, mitä me halutaan viedä maailmalle, että hei, täältä oikeasti löytyy aika hyvät työkalut ihan out of the box. Kyllä. Hyvä. Hei, idea on se, että me ei ihan hirveästi teille kalvoja näytetään tämän lisäksi. Muutama kalvo loppuu toki, mutta me halutaan ihan teille demota näitä asioita, niin lähdetään tuolta näyttämään, mistä on kyse.
Eli nyt kun me lähdetään tekemään niin kuin projektia, niin Teams ajatuksena on se juttu, mikä kerää niitä työkaluja sille projektipäällikölle. Ja jos me ajatellaan, että Teams on teillä käytössä muutenkin viestintää ja tämmöiseen niin kuin kommunikointiin, niin itse asiassa Teams tarjoaa ihan loistavia ominaisuuksia myös projektin tietojen keräämiseen yhteen ja samaan paikkaan. Ja Teams on teille varmaan kaikille jo jonkin verran tuttu, niin ei lähdetä ihan sieltä perusteesta, mutta nyt laitetaan se projektipäällikköhattu päähän ja mietitään, että miten tämä Teams pystyy palvelemaan projektin hallinnan näkökulmasta. Ja ehkä vielä projektitiimiä. Ja projektitiimiä. Nimenomaan se tärkeä juttu, että ei pelkästään projektihallinta, projektipäällikkö, vaan nimenomaan, projektihallinta totta kai koskee myös koko tiimiä, Kyllä. Mutta nimenomaan se ajatus meillä on, että se projektitiimi, projektipäällikkö hyötyisi näistä työkaluista. Ja nyt mietitään sitä tämmöisen yksittäisen projektin näkökulmasta. Jos mietitään sitten laajemmista projektisalkkuun, niin se on se meidän seuraava webinaari, mikä sitten kerää näitä tietoja yhteen ja samaa, että saadaan ne kokonaisuus. Tänään keskitytään siihen, että miten se yksittäinen projekti hyötyy jo Teamsista. Lähdetään luomaan ihan uusi tiimi ihan täältä TeamSnapin kautta. Ja uuden Teamsin luomisessa jo heti muutama tämmöinen vinkki, mitä kannattaa miettiä. Ensinnäkin, kun sä lähdet luomaan uutta tiimiä projektille, niin sä voit lähteä toki aina tyhjästä. Eli täällä, kun me lähdetään luomaan uutta tiimiä, niin sä pääset luomaan tyhjästä asioita. Mutta täällä More Optionsin alla löytyy myös tämmöisiä hyviä esimerkkejä, että sä voit käyttää jotain vanhaa projektitiimiä jo, mikä sulla on siellä. Jos sulla on joku ryhmä luotuna, niin sä voit käyttää sitä. Ja sitten toki Microsoft tarjoaa myös valmiita tämmöisiä niin kuin ajatuksia erilaisiin tarpeeseen näihin Teamseihin. Mutta suoraan sanottuna me ollaan nyt vähän koettu, että nämä ei ehkä ole ihan siellä, missä niiden pitäisi niin sanotusti. Eli aika usein me myös rakennetaan joku oma tiimi, tämmöinen mallipohja, josta voidaan projektipäällikkö katsoa ja käyttää ehkä sitä pohjana siitä, kun lähtee luomaan, mutta käy katsomassa, että hei, mikä se meidän ajatus on lähteä luomaan sitä tiimiä. Mutta tänään me lähdetään luomaan ihan nollasta, niin näette ihan puhtaasti, mitä tehdään. Luodaan tämmöinen kuin uudet toimitilat-niminen tiimi meille. Totta kai kuvaus on aina hyvä, että ne, jotka tulee sinne projektitiimiin, niin tietää, mistä on kyse, niin mä laitan uusien toimitilojen projekti. Mä en nyt käytä aikaa näihin teksteihin. Mutta sitten, hei, tulee tärkeä asia, että minkä tyyppisen tiimin sä oot luomassa. Ja tässä on nyt tärkeä juttu miettiä se, että jos sä luot public-tyyppisen tiimin, niin kuka tahansa teidän organisaatiosta voi liittyä itsen siihen tiimiin. Eli sun ei tarvitse kutsua kaikkia sinne, ketä sä haluat, että osallistuu. Että jos teidän organisaatio on semmoinen, että kaikki saa nähdä kaikki projektit, niin ehdottomasti public-tyyppinen. Koska silloin, kun teille tulee uusia ihmisiä taloon, he voi liittyä siihen projektiin mukaan, mihin ne haluaa liittyä. Jos sä luot tämmöisen private-tyyppisen, niin sun pitää kutsua kaikki sun tiimiin mukaan. Ja silloin tavallaan ne, jotka tulee vaikka uutena taloon, niin ne ei tiedä mitään niistä vanhoista projekteista. Eli miettikää tämä ehkä sen teidän oman niin kuin tietoturvan näkökulmasta, että onko teidän projektit sellaisia, että hei, kuka vaan saa nähdä tämän projektin, tulla sinne mukaan, jos haluaa katsoa, mitä siellä tapahtuu, niin luokaa ehdottomasti publickeja. Mutta muistakaa myös se, että jos teillä on sitten, luodaan tämmöisiä vierastunnuksia, tämmöisiä gestitunnuksia teidän organisaatioon, niin hekin pääsee sitten sinne mukaan. Tämä on vähän semmoinen vedenjakaja, että suurin osa haluaa luoda tämmöisiä privaattityyppisiä ihan vain just sen takia, että hallitaan ketkä sinne pääsee. Kyllä, ja mä luulen kokemuksesta, että yli 90% meidän asiakkaat näistä projektitiimisistä on privaatteja. Kyllä. Sen hallinnan takia. Niin, mutta muistakaa myös se, että kun te luotte privaattitiimin, niin silloin sä itse päätät, ketä sinne tulee. Ja nyt se juttu on nimenomaan se, että sun pitää myös hallinnoida sitä. Eli nyt kun me mietitään tämmöistä projektityöskentelyä, niin mä lisään tänne nyt yhden jäsenen, niin näette tämän. Teidän Teamsissa kannattaa olla useampi omistaja kuin vain sinä. Miksi näin? No jos sä nyt päätät sitten, että sä et halua enää leikkiä siinä firmassa toiselle hiekkalaatikolle, niin mitä käy niille sun tiimeille, jotka saat vaan omistajat ja saat niiden projektipäällikkö ja saat ainut omistaja niissä? No heti tarvitaan jo IT-tuen apua, että hei, voitteko siirtää omistajuuden tälle jollekin toiselle henkilölle. Jos sä luotat johonkin toiseen ihmiseen teidän organisaatiossa, niin hei, kutsu hänet myös omistajaoikeuksin siihen tiimiin, niin sitten se projekti ei jää orvoksi sinne sen jälkeen, kun sä oot muualla sitten
sitten töissä. Tätä on nähty tapahtuvan. Tätä näkee tosi paljon, ja tämä on yksi niin kuin iso ongelma ollut tavallaan siinä, kun miten näitä käyttöoikeuksia hallitaan. Ja just se haaste, koska tässä ei ole mitään automatiikkaa missään takana, niin sitten tarvitaan tosiaan sitä IT-tukea tässä, että saadaan sitten jälkikäteen tämä asioita. Mä käyn klikkailemassa täällä nyt nämä 2 asiaa tänne, että se alkaa luomaan niitä mulle tuonne taustalle. Hei, niin kuin näitte, sinne syntyi ihan tyhjä tiimi, ja nyt se perusjuttu, mikä tiimeissä kaikissa tulee aina mukana, on nämä 3 asiaa. Keskustelut, jakaminen, tiedostojen jakaminen siis, ja OneNote. Nämä on niin kuin ne, jotka te löydätte aina kaikista tiimeistä silloin, kun ne syntyy. Mutta projektinhallinnan näkökulmasta itse asiassa nämä 3 asiaa on tosi tärkeitä. Me halutaan niistä antaa vinkkejä muutama asia, mutta sitten sieltä löytyy muitakin sovelluksia, mitä me halutaan tänään näyttää, että mitä sinne kannattaa niin kuin laittaa. Yksi vinkki vielä. Nyt kun me luotiin tänne tiimi, jolla on 1 kanava, niin mitäs jos sä haluat projektiin kutsua ulkopuolisia? Sä haluat kutsua sinne vaikka niin kuin sen asiakkaan edustajan mukaan. Mitä sun pitää silloin osata huomioida sun Teamsin rakenteessa? Nyt tämä ensimmäinen kanava, minkä sä luot, näkyy kaikille. Eli jos sun organisaatio on sallinut, että sä voit kutsua vaikka sen ulkopuolisen mukaan sun tiimiin, se näkee tämän kanavan. Ja jos sä haluat sun Teamsiin luoda enemmänkin semmoisen niin kuin kanavan, minkä on vaan teidän sisäiseen käyttöön, niin älä käytä sitä vakiokanavaa siihen projektinhallintaan, vaan luo sinne tämmöinen add channel, tämmöinen privaatti kanava, jolloin sä voit vaan kutsua ne tiimin jäsenet, ketkä sä haluat juuri nähdä sen privaatikanavan, niin sinne mukaan. Ja tämä on semmoinen juttu, mikä tavallaan mahdollistaa sen, että sä voit kutsua ulkopuolisia keskustelemaan ja tekemään sitä projektityötä, mutta sitten ne teidän niin sanotut sisäiset asiat pysyy siinä samassa tiimissä, mutta omassa kanavassa. Ja mieti aina sitä, kun sä lähdet luomaan uutta, että hei, miten mä haluan, ketä mä kutsun tänne, miten mä haluan kenenkin näkevän, luoks mä tänne jotain semmoisia kanavia, mitkä on vaan sisäiseen käyttöön. Kyllä. Ja sen takia, että lähtee noiden kanavien nimeämästä, kun lähtee luomaan sitä, pitää miettiä, mikä on se eka kanava ja miten se projekti tulee ehkä elämään tuolla Teamsissa sitten, niin kyllä. Osaa luoda niitä oikeanlaisia asioita sinne. Viestintä, kyllä. Yksi tärkeimmistä asioista. Kyllä. Ja miksi me halutaan, että viestintä on Teamsissa? Se on nyt ihan iso juttu. Tänäkin päivänä sähköpostia käytetään aika paljon viestintää, mutta eikö sen haasteena tule se kumminkin, että ne viestit on siellä ihmisten sähköpostilaatikoissa, ja ne on juuri niiden ihmisten sähköpostilaatikoissa, kenellekin se sähköposti ikinä on lähetetty. Ja sitä Ilkan esimerkki siitä, että meille tulee uusi henkilö taloon, joka tulee tähän projektiin mukaan. Tai meidän vakioesimerkki, mitä jos projektipäällikkö vaihtuu. Mistä se projektipäällikkö tietää kaiken sen viestinnän? Eli tavallaan pitäisi lähettää kaikki sähköpostit, vaikka hänelle eihän siinä ole mitään hyötyä. Mutta nythän meillä on semmoinen paikka, johon Ilkka nyt luo meille tämmöistä ilmoitusta, että meillä on tämmöinen uusi hieno projektitiimi. Niin ajatus se, että kun tähän Teamsin keskusteluun laitetaan se kaikki tieto, niin silloinhan me pystytään menemään sinne taaksepäin, pystytään viittaamaan niihin vanhoihin asioihin, palaamaan niihin, ne on näkyvillä kaikille, tuli uusia jäseniä. Kyllä. Vanhat ihmiset. Kyllä. Eli se ei katoa minnekään niin sanotusti pittiavaruuteen se tieto, vaan se on täällä aina tarjolla. Te olette varmasti jo paljon käyttänyt tätä viestintää ominaisuuksia, mitä täällä on, mutta muutama semmoinen feature, mitä me halutaan ehkä korostaa tässä niin kuin käytössä. Ensinnäkin, jos sä olet projektipäällikkö ja sulla tulee niitä projektitiimiläisiä, niin totta kai sun kannattaa kertoa, että hei, mihin me käytetään tätä tiimiä, rohkaista niitä, että hei, käyttäkää tätä niin kuin siihen viestintään. Mutta sitten semmoinen tärkeä asia on tämä. Mä avaan täältä tämän kanavan, ja täällä on tämmöinen kuin channel notification, eli opeta tavallaan niitä sun tiimiläisiä siihen, että aktivoi päälle tämmöinen notifikaatio, jossa sä voit itse päättää, että hei, minkälaista infoa mä haluan saada, jos tänne tulee uutta viestiä. Koska eihän sulla ole aikaa selata niitä kymmeniä tai satoja tiimejä läpi, että onko siellä tapahtunut nyt mulle mielenkiintoisessa tiimissä jotain semmoista, mitä mä haluaisin tietää. Niin nämä notifikaatiot on ehdottomasti se juttu. Eli täältä oletuksena ne on kaikki pois päältä, mutta sä kanavakohtaisesti voit päättää, että hei, mitä mä haluan tietää, jos täällä mun projektissa jotain käy. Ja nimenomaan nyt ajatuksen se, että tokihan jos kohta puhutaan maininnoista, jos henkilö mainitaan siellä viestissä, totta kai niistä tulee aina tieto. Mutta tällä keinoin voi hallita sitä
että nyt tällä hetkellä tässä projektissa on semmoinen vaihe menossa, mikä koskettaa minua vaikka ihan projektitiimin jäsenenä tai projektipäällikkö erikseen tietenkin. Ja silloin voi valita nämä asetukset, että laittaa ne päälle, jolloin saa sitä viestintää sieltä, kun siellä tapahtuu, mutta sittenhän ne voi ottaa myös pois päältä, Kyllä. että ne jää ne roikkumaan koko ajaksi, jolloin sitä turhaa viestintää ei taas tule. Ja mihin ne ilmoitukset tulee, niin tänne vasempaan yläkulmaan activity-kohtaa tulee ilmoitus, että hei, nyt siellä jossain on sulle tärkeitä asioita. Sitten toinen vinkki on tämä, että sä voit projekteja, kun sulla on täällä projekteja ja niiden tiimejä, niin sä voit todeta, että hei, joku on mulle tosi tärkeä. Niin sä voit täällä laittaa tämmöinen kuin show in niin favoritteihin, tai sä voit esimerkiksi, mä oon luonut nyt tämmöinen kuin projects-nimisen new sectionin täältä, ja se tarkoittaa tuolla niin minäpä lisään tämän sinne, koska nyt kun mulla on täällä satoja ja satoja tiimejä, ja mulla on ne tärkeimmät projektit, niin kato, tänne tulee nyt sulle oma tämmöinen alue, mihin sä voit nostaa just ne sun tärkeimmät kanavat. Mä en nostanut koko tiimiä, mä nostin tänne projektihallinta uudet toimitilat kanavan. Mulla on tosi nopea mennä sinne nyt, koska se on nyt mulla ajankohtainen projekti. Sitten kun se ei ole enää ajankohtainen, sitten mä otan sen taas pois tuosta, mutta se mun tiimi jää tonne olemaan. Ja isossa kuvassa se ajatus just siinä, että noita osioita kun tekee, niin silloin voi niitä erityyppisiä asioita, projektit, yleensä suosikit, tietyn aihepiirin asiat laittaa. Kyllä. Laitetaan tähän, että materiaalit kansioon. Laitetaan tähän, että Adele on keitä me ollaan kutsuttu meidän tiimiin. Voisitko tallentaa kaikki projektin dokumentit Teamsiin? Ja nyt kun mä mainitsin tämän Adelen, niin hän saa henkilökohtaisesti sen viestin tiedon, että häneltä halutaan jotain. Mutta maininnoista haluan sanoa tämän, että me voidaan mainita myös kokonainen tämä meidän uudet toimitilat, eli tämä tiimi, jolloin tavallaan kaikki sen tiimin jäsenet saa sen ilmoituksen tuonne activity-kohtaan, että mun ei tarvitse spesifioida sitä yksittäistä ihmistä, vaan kaikki saa sen, että hei, nyt mulla on joku tosi tärkeä asia, minkä mä haluan, että kaikki tietää. Tai jos mulla on paljon uusia kanavia tai omia kanavia täällä, niin mä voin sen projektin hallintakanavan mainita, jolloin vaan ne ihmiset, jotka seuraa sitä kanavaa, niin heille tulee siitä viesti, että hei, nyt tämä on mainittu, niin siitä saa sitten kohdennettua sitä viestiä. Ei 25 ihmistä alkaa tuohon nimeämään erikseen, että se on helpottaa sitä heti, kun käyttää tiimiä tai kanavaa. Ja tämä on nyt se ongelma, mitä me ollaan kuultu meidän asiakkaita, että kun näitä tiimejä alkaa olemaan niin kuin kymmeniä, melkein satoja tuolla, jollain vielä enemmänkin, että ei he pysty hallinnoimaan sitä, että mitä on missäkin. Mun mielestä se ei olekaan se juttu, vaan se vastuu on sillä, kuka sitä viestintää tänne kirjoittaa, niin se vastuu on sillä, että hän mainitsee ne henkilöt, ketkä hän haluaa, että saa tämän viestin. No sitten tulee kysymys, no miksei hän lähetä sähköpostiin heille? No just tämä Mikon mainitsema, että hei, ehkä sen haluaa joku muukin tietää sen asian, kuin vaan ne, kenet sitä mainitaan. Ja sitten se häviäisi se sähköposti sinne jonnekin, ei tiedetä, että semmoista on koskaan viestintää tapahtunut. Niin silloin tavallaan tämä on se ihan tosi tärkeä asia, tämä meidän niin kuin viestintäasia. Mutta sähköpostista puheen ollen. Kyllä. Puhutaan nyt kumminkin, että miten voi hyödyntää sähköpostia tässä joka tapauksessa. Aika moni haluaa edelleen käyttää sitä sähköpostia, ja varsinkin jos me viestillään ulkopuolisten kanssa. Me halutaan, että sähköposti on se paras tapa saada ihmisiä kiinni. No, ei me missään nimessä olla sitä vastaan, ettei sähköpostia voisi laittaa. Mutta katsokaa, jokaisella kanavalla on tämä get email address, eli jokaisella kanavalla on oma sähköpostiosoite, johon lähettämällä se sähköposti tulee tähän viestintäketjuun mukaan. Ja nyt se tärkeä juttu on tämä advanced settings. Oletuksena siellä on se, että only members in this team, eli vaan ne, jotka on jäsenenä tässä, pystyisi lähettämään sähköpostiin. Jos sä haluat ajatuksena ottaa tämän viestintää täydellisesti mukaan, niin sä laitat, että kuka vaan. Ja nyt sä alat käyttää tätä sähköpostiosoitetta, mikä täällä on, niin kaikissa sun viesteissä vaikka asiakkaille tai mihin sä lähetätkään sähköpostiin, niin käytät sitä siellä CC-kentässä. Silloin aina kun sä lähetät jonkun viestin, niin se viesti tulee myös tänne talteen. Ja tämä on ollut yksi meidän, niin kuin voisi sanoa, että yksi sellainen projektipäälliköiden sellainen viesti, että kun tätä käyttää, niin sen jälkeen ei ole hävinnyt projektipäällikön sähköpostiin niitä viestejä, vaan on kaikki täällä. Kaikki tietää, mitä on projektissa viestitty, ja jos se projektipäällikkö vaihtuu kesken projektin, kaikki historia on tallessa. Musta ihan huikea. Kyllä.
Ja sitten ehkä viimeinen asia liittyen tähän viestintään ja tähän toimintaan on ehkä tämä kalenterikutsut näkökulma. Nythän me tehdään Outlookista aika usein kalenteri. Eikö niin? Te menette projektipäällikkönä Outlookiin ja siellä kalenteri ja teette täältä kalenterikutsu, eikö niin? Kyllä, tämä on se normaali tapa tehdä asioita. Tämän haaste on se, että nyt tämä kaikki, mitä täällä meidän kalenterikutsun sisällä tapahtuu asioita, jos se vaikka tallennetaan tai muuta, niin haaste on se, että se tallentuu henkilökohtaiseen OneDriveen, siis firman henkilökohtaiseen OneDriveen, eli minun Mikko Salo OneDriveen sillä NodeAdvisorsilla. Tämä oli tärkeä asia. Tämä on nyt kriittinen. Nyt ymmärsitte, mitä Mikko sanoi. Niin, koska haaste on siinä, että kaikki, mikä tallentuu minun henkilökohtaiseen tiedoston jakoon pilvestä, täällä vaikka NodeAdvisorsilla, jos mä päätän, että mä en enää halua täällä olla tai että jotakin käy ja mun tili päätetään disabloida. Tämän jälkeen ne tiedostot eivät enää ole jaossa. Ja mitä ne yleensä on? Niin nyt kun me ollaan tässä AI-maailmassa, niin siellä on ne transcriptionit ja siellä on nauhoitukset, tallenteet. Nehän tallentuu sen kalenterikutsun lähettäjän henkilökohtaiseen OneDriveen. Mikä kuulostaa siltä, että no, mitä sitten? Mutta miettikää, että kun sulla on projekti, joka kestää pitkän aikaa ja sulla on jotain tallenteita, mitä sä haluat säästää näistä palavereista, niin ne on sen henkilökohtaisessa OneDrivessa, mitä hän voi jakaa siellä muille. Kyllä. Ja jos tämä ei ole se haluttu juttu, niin meillä on teille ratkaisu. Ja toinen vielä, kun sanoit, että jakaa vielä muille, niin jälkikäteen se jakaminen on vielä aika äärimmäisen hankala. Tulee niitä uusia ihmisiä, niin he eivät näe. Mutta jos katsotaan, mitä Teams tähän tarjoaa. Ja nyt mä menenkin tänne oikeaan yläkulmaan. Täällä on tämmöinen More Actions. Täällä on 2 hyvää asiaa. Meet Now tarkoittaa sitä, että nyt kaikki, jotka on tämän tiimin jäseniä, saa ilmoituksen, että hei, nyt siellä on meidän projektissa on alkanut tämmöinen ad hoc kokous. Ja sitten ne voi liittyä siihen mukaan, jos ne haluaa. Eli saa tämmöisen niin kuin tiedon siitä. Mutta toinen on tämä Schedule a Meeting. Ja tämä on, kun sä tekisit kalenterikutsun. Laitetaan tähän, että projektin kick off, näin. Ja kerrotaan, ketä sinne halutaan kutsua. Sä voit kutsua muitakin kuin sun projektitiimiläisiä. Mä laitan tuon Adelen siihen. Onko tämä joku toistuva, niin edespäin ja muuta. Ja me laitetaan tähän, että hei, että laitetaan send personal invites, että se lähettää kaikille sen oman. Kalenterikutsun ihan normaalisti. Kyllä, tervetuloa. Ja mikä ero tässä nyt on? Nyt on se juttu. Nyt mä painan täältä send. Niin nyt se juttu on se, että kaikki sai sen kalenterikutsun ihan samalla lailla heidän Outlook-kalenteriin. Niin kuin se olisi siellä Outlook-kalenterissa, eli sinne on tullut kalenterikutsu, että meillä on täällä projektin kick-offi alkamassa. Ja nyt se juttu on se, että kun me liitytään siihen Teamsiin ja painetaan transkriptit päälle, ne kaikki tallentuu tämän Teamsin tiedostoille. Kyllä. Eikö se ole aika kova juttu? Niin on siellä tallessa henkilöstä riippuen. Niin. Tätä itse asiassa hirveän moni on niin kuin ymmärtänyt, että mikä iso ero tässä on siihen, että miksi tätä kannattaisi käyttää. Mutta toivottavasti saatte vähän niin kuin koppia nyt tästä meidän ajatuksesta. No. Mutta tavallaan tästähän on hyvä aasinsilta tiedostojen hallintaan. No. Eli minkä takia sitten tätä Teamsia tähän tiedostojen hallintaan käytettäisiin? Eli jos täältä avataan tämä, täällä nyt sitten on ihan tiedoksi, että täällä nimet vaihtelee. Tässä lukee nyt jaettu shared. Joo. Luultavasti teillä lukee tiedostot files vielä, koska Microsoft päivittää näitä koko ajan. Eli vähän elää silleen tässä mukana koko ajan. Mutta ajatus on se, että miksi me tänne tallennettaisiin näitä tiedostoja. Ja minkä takia me lähdettäisiin tänne luomaan esimerkiksi, me voitaisiin luoda tänne uusia kansioita esimerkiksi. Nyt ei tässä vaikka sanota, että me tehdään projektin hallinta luontaisestikin tänne ja se olkoon vaikka tämmöinen vihreä ja näin poispäin. Eli miksi me lähdettäisiin tänne luomaan tiedostoja, minkä takia me tänne tallennettaisiin tiedostot. Niin tässä on vähän sama ehkä ideologia kuin niiden sähköpostien kanssa. Eli nyt tiedostot, kun on jaetussa paikassa, niin silloinhan meillä ei ole ensinnäkään niitä haasteita, että tulee uusia ihmisiä, niin mistä me jaetaan ne tiedostot ja näin poispäin. Ja taas kun ihmisiä poistuu, niin ne tiedostot edelleenkin löytyy tästä samasta paikasta. Eli tämä tiedostohallintahan antaa itse hirveitä kyvykkyyksiä myös senkin puolelta, että se on koko ajan saatavilla ne tiedostot, mutta nämä tiedostot myös on tarvittaessa yhteiskäytössä. Eli jos me mietitään näitä perinteisiä, tässä nyt kun avaan, niin täältä löytyy nämä Microsoftin tuotteet. Jos me lähdetään miettimään Wordia tai Excelia vastaavaa, niin silloinhan me voidaan yhtä aikaa käyttää näitä. Me voidaan muokata samaa dokumenttia. Okei, tiedät, että jotkut asiakkaat on ehkä vähän, että miksi mä haluan, että joku muu muokkaa yhtä aikaa dokumenttia. Me taas
mitä muuta tehdäkään, kun muokataan yhtä aikaa dokumentteja. Eli voidaan kirjoittaa, jos halutaan kirjoittaa vaikka Wordiin erilaisia asioita, niin siellä voidaan sanoa, että hei, kirjoita sä toi osio, mä kirjoitan tämän osion, voidaan yhtä aikaa tehdä. Nämä on silleen jo vanhoja juttuja, tämä on ollut olemassa jo pitkästi yli 10 vuotta tämä toiminnallisuus, mutta harva vielä käyttää. Toki sitten jos haluaa, niin siellä on toimintoja, millä sen pystyy ottaa itselleen jallittamaan sen dokumentin siksi aikaa, että ei kukaan muu muokkaa, mutta iso juttu on se, että meillä on yhteiskäytössä nämä, ja toinen juttu, että ne on jaetussa paikassa ihmisestä riippumatta, koska nyt on nähty paljon semmoisia tapahtumia, että ihmiset on jotenkin saanut hienosti luotua niitä projektinkin hallinnan dokumentteja ja muitakin dokumentteja sinne henkilökohtaiseen työ OneDriveen, ja sitten taas kerran se ihminen on päättänyt lähteä firmasta pois, ja sitten ne dokumentit ei enää olekaan kenelläkään. Eli taas kerran tarvitaan joko IT-apua, kukaan ei yleensä huomaa sitä ajoissa, vasta sitten kun jo vahinko on tapahtunut, eli niitä ei enää saakaan sieltä. Eli sen takia hyödynnettäisiin tätä. Eli tämä on niin kuin todella vahva työkalu, mutta sitten on niitä asioita, mitä pitää myös ottaa huomioon. No, yksi asia, mikä on hieno toiminnallisuus, mehän niin kuin sanottiin, että tässä ei ole mitään tavalla automaatioita ja muita, mutta yksi tämmöinen hauska automaatio täällä tavallaan on. Eli me pystytään täältä asettamaan esimerkiksi päälle niin tämmöiset, nyt tämä on taas erinäköinen vaihtoehto. Automate. Se oli se ylimmäinen. No niin. Niin tämmöinen kun asetetaan approvalit tänne päälle, eli hyväksynnät. Eli nyt me voidaan ilman mitään erillistä tekemistä sanoa, että asetetaan hyväksynnät päälle. Ja mitä tällä saadaan aikaiseksi? Ja kun tämä laitetaan päälle, niin tämä luo tänne näkyviin, että meillä tuli uusia kenttiä tänne, kuten approval status. Ja nyt jos mä loisin tähän yhden uuden dokumentin. Ja en nyt ala sitä ajan säästämisen vuoksi mitenkään nimeämään tai ehkä syöttämään mitään tietoa sille, mutta se syntyi tänne nyt, niin me huomataan, että täällä on tämmöinen tila, kun ei toi lähetetty. Ja nyt tätä klikkaamalla mä voin sanoa, että mä haluaisin, että Adele hyväksyy tämän dokumentin. Eli me saadaan tänne tämmöisiä automaatioita ilman, että tehdään mitään. Ja se, mitä tämä tekee, nyt kun mä lähetän vaikka, ja kuten tässä näette, niin saadaan vielä joku kiertojärjestys, jos halutaan, vakiona. Ja sitten voi laittaa, että mitä tietoa tähän, että miksi sun pitää hyväksyä, mitä tässä dokumentissa on. No mä en nyt laita sitä menemään, mutta isossa kuvassa se menee tänne Microsoftin approvalsiin, löytyy Teamsista ja tulee myös sähköpostina itse asiassa. Kummastakin voi tehdä sen hyväksynnän, katsoa dokumenttia, laittaa kommenttia. Todella hyvä ominaisuus, koska tällä saadaan semmoisia asioita tehtyä, mitä yleensä tarvitaan joku prosessi rakentaa vakiona. Mutta sitten se toinen iso asia, minkä usein kuullaan, koska eihän me nyt kaikki eletä pelkästään Microsoft-dokumenteista, eli Word, Excel, PowerPoint. Meillä on erilaisia piirustuksia, meillä tarvitaan spesifejä ohjelmia, missä on semmoisia tiedostomuotoja, mitä tämä Teams ei osaa avata. Ja siihen se ratkaisu on täällä 3 pisteen takana on tämmöinen sync. Ja täällä takana on semmoinen OneDrive for Business synkronointi. Mitä tuo nappula tekee? Se tuo ne tiedostot minun omalle koneelle, sinne resurssien hallintaan, missä kaikki mun muutkin tiedostot on yhtenä uutena kansiona, joka on tämän projektin nimi, ja sinne se synkronoi ne tiedostot ensiksi näköisversioina, jos sä avaat niitä, niin se synkronoi sun koneelle. Mikä hyöty? Voidaan käyttää offline-tilassa, voidaan käyttää mitä vaan tiedostomuotoja, koska teidän koneelta löytyy luultavasti silloin siihen sopiva sovellus, jolla tehdään AutoCAD, on kaiken näköisiä tämmöisiä asioita paljon ollut. Ja sen lisäksi edelleenkin yhteismuokkaus toimii. Eli tavallaan voidaan käyttää näitä tiedostoja kuin omalta tietokoneelta käytettäisiin mitä vaan tiedostoa, mutta aina kun ollaan internetissä, niin meillä on yhteys. Jos olet kokeillut tätä OneDrive for Business, sanotaan silloin 10 vuotta sitten, silloin kun tämä tuli, ja silloin totesit, että tämä on ihan, en sano sitä ääneen, huono joo. Eikä toimi, niin ei se silloin toiminutkaan. Mutta tiedättekö, kun nyt se toimii niin kuin se halutaan, silloin me niin kuin toivottiin sen toimivan, niin anna uusi mahdollisuus, kokeile, koska tämä on oikeasti ihan huippujuttu. Ja mä just koin sen itse tuossa, kun mä olin työmatkalle ja piti lentokoneeseen lähteä, ja mä olin siellä lentokentällä, ja mä ajattelin, että ei vitsi, mun pitää näitä vielä muokata tuossa koneessa. Mä painoin nappia, että hei, ota tämä offline-tilaan tämä dokumentti. Mä sain ne kaikki mun omaan läppäriin, ne dokumentit, mitä mä halusin käydä, niin ne oli suoraan siinä mun koneessa. Lentokoneessa, kun mä tein muutoksia niihin, mulla ei ollut tietenkään verkkoa yhteydessä. Kun mä tulin takaisin verkon ääreen, niin se automaattisesti synkronoi mun tekemät muutokset sinne tänne Teamsin SharePointin taustalle, mikä täällä on. Ihan huikea juttu. Kyllä. Ja sen takia suosittelen sitä. Ja yhden ihan nopein, minkä on kuullut, kun aikoinaan
eräs kaverini firma siirtyi verkkolevyistä sitten M365. Sanoi, että tämä on tosi huono, että kun ei saa drag and dropattua sähköpostista liitteitä, niin tämähän ratkaisee senkin ongelman, että kun se on siellä synkronoituna. Ja niiden synkronoinnin voi sitten myös lopettaa, kun niitä ei tarvitse enää. Yes. Hei, sitten. Aikaani vähän juostaa tässä. OneNote. Ai että tämä jakaa tietysti mielipiteitä. Toiset rakastaa tätä niin, että ne ei ikinä halua luopua siitä. Mä oon niitä ihmisiä. Mikko myös. Toiset sanovat, että tämä on ihan työkaluna sellainen, jota he ei halua käyttää. Mutta tietysti mitä? Nyt kun mä oon tätä kymmeniä vuosia tässä jo kouluttanut tätä OneNotea, tämä on eniten positiivista palautetta saanut sovellus, mitä mä oon kuullut koulutusten jälkeen. Sen jälkeen, kun tähän on vähän niin kuin uppoutunut, että mitä tämä sulle tarjoaa niin kuin projektihallinnan näkökulmasta, niin suurin osa ihmisistä on sen jälkeen alkanut tykkää. Ja isossa kuvassa. Olkoon tehty minkälaisia projektihallinnan ratkaisuja, tosi hienoja käyttöliittymiä, vaikka mitään. Sitten kaikki sanoo, että tämä on ollut parasta, koska tällä mä oon saanut jaettua vihdoin ja viimein meidän muistiinpanot. Niin. Muutama tips and tricks. Me ei taas syvennytä tähän, mutta miksi tämä niin projektihallinnan näkökulmasta on ihan huikea juttu? Ensinnäkin, tämä on strukturoitu. Sä pystyt luomaan tänne sivuja. Kutsutaan niin kuin sivuiksi näitä, mitä sä voit luoda tänne. Ja taas kaikki me projektin jäsenet voi yhtä aikaa olla ja kaikki näkee tämän ja kaikki voi tehdä niitä asioita. Ja mihin me ehkä eniten tätä käytetään, niin on muistiinpanot. Eli mä otin täältä nyt tämmöinen kuin Meeting Details. Se näyttää, mitä Outlookin kalenterissa mut löytyy. Huomattavasti mähän loin tuon äsken sinne. Mä sanoin, että hei, nyt meillä on daily. Niin se kertoo mulle, että hei, tänne tuli daily, se nimesi sen, otti Outlookista mulla sen muistiinpanon tuohon, ja nyt mä voin lähteä tänne alkaa tekemään muistiinpanoja, erilaisia asioita, että tehdään sitä sun tätä ja niin edespäin. Et mulla on todella helppo ja nopea tehdä tänne näitä muistiinpanoja. Ja mä otan tuosta vielä vaikka laittaa eilinenkin daily siihen. Ja huomaatte tämän ajatuksen tästä, kun mä luon tänne nyt koko ajan niin näitä aikaisempia, mitä täällä on, niin miten helppo mulla on katsoa, että puhuttiinko me tässä sitä asiaa, mitäs me puhuttiin tossa, mitä me puhuttiin tossa. Eli verrattuna siihen, että sä alkaisit availemaan niitä Wordin muistiinpanoja jostain, niin sulla onkin tosi helppo ja nopea paikka tehdä niitä muistiinpanoja tämän OneNotein avulla. Kyllä. Ja tuossa ehkä tuo vasen nyt navi vielä, niin mihinkä laittaa sivuja, niin se on myös silleen hierarkinen, että siihen voin tehdä vaikka ylätason rakenteita dailit, Miten alle viedä nuo sivut? Ei nyt ehdä kaikkea silleen tosiaan näyttää, mutta ajatuksena, että tämä pysyy myös strukturoituna. Kyllä. Eli sillä keinoin pystyy tekemään asioita. Mutta sitten se kova juttu on tämä. Sä voit, jokaisen teidän koneella on OneNote-sovellus niin kuin oletuksena. Ja tässä Open in Desktop-napissa, mikä tuossa nyt näkyy, niin sä saat avattua tämän sun oman OneNote-sovelluksen, työasemasovelluksen, niin kuin Word ja Excel sulla on koneessa, niin sulla on OneNote. Ja mitä tämä tarkoittaa, niin se tarkoittaa taas sitä, että sulla on offlineina mukana sun kaikki muistinpanot. Ja sulla on yhdessä paikkaa, sä voit nopeasti niin kuin vaihtaa projektia, vaan avaamalla sun OneNote-sovellus, siellä on jokainen projekti omana kohtana ja sä näet nämä kaikki, mitä sieltä löytyy. Ihan huikea juttu. Ja kun sä teet sinne muutoksia, niin ne saman tien synkronoituu tänne joku verkossa olevan OneNoten kanssa. Niin. Yksi hyvä esimerkki siitä, miten me käytetään nimenomaan just omalta työkoneelta OneNote-sovelluksella. Ollaan työpajassa. Me Ilkan kanssa tälleen puhutaan työpajastakin vuoroperää. Toinen ottaa yhtäkkiä kopin lennosta ja jatkaa, jolloin toinen on valmiina kirjoittamaan niitä muistiinpanoja, mitä sitten siinä puhutaan, mitä on ne action pointit, mitä päätöksiä. Kyllä. Mutta koska se synkronoi heti, mä voin jatkaa suoraan siihen, mihin Ilkka lopetti. Eli kun meillä on koko ajan niin kuin livenä se, niin tämä on todella hyvä työkalu. Niin kuin Ilkka sanoi, että tämä on vähän sellainen vedenjakaja, ehkä osa ei oikein tykkää, mutta lopulta tämä on ehkä ollut se tykätyin juttu. Kyllä. Sitten jakamisen takia. Ehdottomasti suosittelen, että kannattaa tutustua. Yhtenä ennakkokysymyksenä oli loop-komponentit, ja mä nopeasti käyn sen läpi. Mä en tiedä, tämä loop on ehkä semmoinen, mikä on aika uusi, missä sen piti korvata OneNote, mutta eipä nyt ihan korvannut ihan yksi yhteen. Kyllä, mutta se on selkeästi tulossa siellä. Microsoft on nyt tehnyt paljon muutoksia tänne niin kuin Teamsinkin käsittelyyn. Ja OneNote on yksi niistä sovelluksista, joka voi hyödyntää loop-komponentteja. Ja nyt taas tämä sama juttu kannattaa olla nyt erittäin tarkasti kuulolla, mitä mä seuraavaksi sanon. Jos sä meet luomaan loop-komponentin, tämän OneNotein tästä työkalulistasta, mitä mä nyt näytän tästä, niin tämä loop-komponentti, se on vähän niin kuin tiedosto, se syntyy sun henkilökohtaiseen OneDriveen. Ja me ollaan taas siinä samassa problematiikassa, mikä oli näiden kalenteritallenteiden ja muiden kanssa. Eli tämä ei ole se paikka, mistä sä haluat sen tehdä, sen loop-komponentin. Ja tässä mä oon nyt vähän
Microsoftin kanssa vähän eri linjalla, että miksi ne niin kuin edes tarjoaa tätä mahdollisuutta tähän niin kuin tehdä sen loop-komponentin täältä. Jos sä haluat, että se loop-komponentti syntyy tänne tämän Teamsin tiedostoihin, niin sun pitää ensin käydä luomassa se loop-komponentti, ja sen jälkeen sä voit lisätä sen tähän sun OneNoteen. Ja se on se toimintatapa, mitä me tehdään. Kyllä. Koska se on se juttu. Ja nyt mä näytän tämmöisen tosi nopean demon siitä, että miten se voi tehdä. Sulla on 2 mahdollisuutta. Sulla on mahdollisuus tehdä se täältä postin kautta. Eli nyt kun mä menin takaisin tänne, missä mulla on näitä viestintäkeskusteluja, niin täällä sulla on loop-komponentti kanssa. Jos mä laitan tähän nyt, painan tuota loop-komponenttia, ja täältä mä otan ton task-listin näin, ja mä laitan tänne, että se on tärkeä asia, joo, tonne mä laitan, että mä laitan vaikka uuden toimitilan tavarat, näin. Ja laitetaan tuohon nyt ensimmäisenä vaikka, että ei TV olekaan kuin kahvikone on eka. Se on tärkeä kahvikone. Sitten tulee TV ja niin edespäin. Ja nyt se juttu on se, että miksi loop on ihan huikea juttu. Nyt jos mä merkkaan, että tämä on muuten Meganin vastuulla oleva tehtävä, niin tiedättekö te, nyt Megani sai sinne MyTaskeihin tiedon siitä, että hei, hänellä on tämmöinen tehtävä kuin kahvikone hankittavana tänne uuden toimitilan juttuihin. Ja tämä on tämän loopin yksi parhaimpia asioita, että sulla on tämmöisiä komponentteja. Mä postaan tämän nyt tähän näin, koska nyt kun mä postaan sen, niin huomaatteko, että tänne tuli oikeaan yläkulmaan copy component-nappi. Ja nyt jos mä menen tuonne OneNoteen, niin mä en halua jättää sitä tuohon pelkkään keskusteluun, mutta mä voin sen tuoda tänne, liittää sen tähän, niin se mun sama komponentti on nyt OneNoteissa, se on keskusteluissa, ja kaikissa muissakin sovelluksissa, mihin se loop-komponentti pystyy lisäämään, niin se tulee sinne. Nyt jostain syystä tähän meidän niin kuin selaimella tämä ei nyt ilmesty, mutta me tiedetään, että näin se toimii, niin nyt vaan uskotte meitä. Ja ehkä semmoinen tausta, että miksi tämmöisiä loop-komponentteja, niin. Koska OneNote ei itsessään tarjoaa toiminnallisuuksia, vaikka siellä on hienoja, millä me voidaan tehdä tämmöisiä checkboxeja ja muita, mitä on käytetty paljon aina, mutta jos me halutaan sinne sanoa, että Ilkka, sun pitää tehdä tätä, niin semmoista ominaisuutta ei ole. Ja sen takia me vähän niin kuin yhdistetään nämä 2, koska tuolla on hyviä toiminnallisuuksia, mitkä tuo sen läpinäkyväksi, ja sitten se voi tuoda OneNoteen, ja tässä se tärkein. Tämä on se tärkein. Huomaatteko, tiedoston hallinnasta löytyy se loop-komponentti tämän Teamsin alta, ei sun henkilökohtaisesta OneDrivesta. Ja tämä on se juttu nyt. Jos haluaa loop-komponenttia käyttää. No niin. Seuraava asia. Hyvä. Nyt mennään vähän on asiaa paljon. Mutta tosiaan jos miettii, niin nuo on niitä, mitkä tulee sieltä vakiona. Ja ne on tosi hyviä käyttää ja hyödyllisiä ja ottaa niistä tehoja irti. Mutta kuten on mainittu, niin sittenhän täältä löytyy lisää työkaluja. No tässä oli nopeasti sanoa, että Ilkka sanoi, on tapoja tehdä, niin täältä löytyy myös nämä loop-komponentit. Näitä voi samalla täältä tehdä, tämä on ihan uusi juttu. Täältä voi tehdä ja kopioida niitä eri paikkoihin, näitä sivuja voi luoda useimpia. Mutta sitten on nämä appit, ja appejahan löytyy, ja niistä sitten mainitaan lopuksi vielä muita. Mutta kuten sanottu, että mietitään projektihallinnan näkökulmasta, niin tähän tarjoaa näitä omia Microsoftin appeja, toki täällä on paljon muitakin appeja. Mutta Planner ja Planner Premium on oikeastaan, nehän on nyt saman appin alla. Eli jos lähdetään luomaan tästä meille tämmöistä planneria, eli nyt puhutaan puhtaasti tehtävänhallinnasta. Nyt ei puhuta aikatauluttamisesta. Ja minkä takia meidän ajatusmaailmassa me puhutaan näistä 2 asiasta rinnan, on se, että aikataulut on yleensä ylemmällä tasolla. Aikataulut ei pitäisi olla semmoiset, että näyttää tehtävälistoilta, koska sehän ei ole enää aikataulu, sehän on oikeasti tehtävälista. Ja tästä syystä Planneria ja Planner Premiumia voi käyttää rinnan. Kyllä. Ne ei ole toisiaan poissulkevia asioita. Ei, missään tapauksessa. Mutta nyt kun lähdetään luomaan, tämä on monen nappauksen takana nykypäivänä, että luodaan planneri, ennen se kysyy, että mitä luodaan. Nyt sä kysyt, että luodaan uusi. Voisi olla olemassa olevakin. Ja sitten tässä näkyy se ero. Ensinnäkin, jos lähtee luomaan tyhjää, onko se pelkkä planner, eli tehtävällistä. Vai onko se tämä premium, joka tarkoittaa sitten jo aikatauluttamista. Me otetaan tästä nyt mallipohja ihan syystä, että näette, miten nämä poikkeaa toisistaan. Eli mä otin tämmöisen projektihallinnan mallipohjan ja otan sen basickinä. Ja sanon, että luossa. Näin. Nyt se luo meille tämän mallipohjan mukaan nämä tekemiset. Eli sieltä syntyy. Tokihan näitä voi tehdä. Meillä voi olla joku valmis, hyvä planneri tehty, eli hyvä, meillä on tämmöinen projekti, meillä on asiakkailla paljon tämmöiset, ne tekee valmiita mallipohjia, eli ottavat niin kuin olemassa olevasta plannerista kopion. Kyllä. Ja käyttää tai semmoisen
mallipohjaplanneri. Niin, ja tätä me suositellaan, että jos te keksitte jonkun hyvän tämmöisen tehtävän rakenteen jo valmiiksi tänne planneriin, niin tehkää yksi sellainen niin sanottu mallipohjaplanneri, minkä sä voit tulla tänne ja sanoa, että kopioi tämä planneri, ja sitten se kysyy sulta, mihin Teamsiin sä haluat kopioida, ja sitten sä kopioit sen siihen Teamsiin, mihinkä sä haluat. Ja sitten muokkaat sen tarpeeseen, ilman että kaikki keksii sen pyörä uudelleen ja tekee niitä samoja asioita. Juuri näin. Mutta nyt iso asia on se, että kun tämä on tähän luotu, niin perusominaisuudethan on se, että meillä on plannerissa on tietenkin nämä säilöt, mihinkä me voidaan näihin rakentaa, että saadaan selkeää struktuuria tähän asiaan. Ja voidaan lisätä tehtäviä, mutta jos katsotaan tämmöistä tehtävää, minkä tämä on automaattisesti lisää, niin täällä on tämä tehtäväkortti. Meillä on sille nimi, sille voidaan liittää henkilöitä, tuosta voidaan laittaa, tämä tarjoakin onneksi suoraan Adele, vaikka hän sai siitä tehtävän. Sitten täällä on perustietoja toki mihin säilöön, mikä on tila, milloin tämä pitäisi alkaa, milloin tämä pitäisi loppua. Mä voin sanoa, että tämä pitää olla tuohon päivään mennessä valmis ja niin poispäin. Täällä voi olla tämmöisiä tehtävälistatyyppisiä sisältöjä, mitä täällä pitäisi tehdä ja kuvauksia, liitteitä ja muita voi liittää. No, liitteet on hyvä esimerkki. Painapa siitä attachmentti. Niin nyt se juttu on se, että kun meillä on niitä liitteitä siellä OneDrive, täällä meidän Teamsin dokumenteissa, niin ehdottomasti tallentakaa aina se liite sinne Teamsiin, ja sitten tähän laitatte niin kuin tuosta from Teams files ja viittauksen siihen failiin, niin sitten se tiedosto itsessään on siellä niin kuin Teamsin dokumenteissa. Just näin. Eli nämä on hyviä toiminnallisuuksia, ja tällä pystytään tosiaan niitä tehtäviä viemään eteenpäin. Ja mikä hienoa näissä tehtävissä, Ilkka äsken mainitsi ne loop-komponentin tehtävät, niin muistetaan, että meillä on täällä Teamsista tämmöinen Planner-hubi, mitä Microsoft nyt ajaa selkeästi koko ajan enemmän ja enemmän, että meillä olisi keskitetty paikka, missä näkyy meille osoitetut tehtävät, jotta ihminen tietäisi, mitä heiltä odotetaan, mistä ja mihin mennään, mitä ei ennen ole ollut niin paljon. Eli iso juttu, mutta tämä on todella hyvä, ja me käytetään tätä myös tehtävien hallintaan erinäköisissä asioissa, projekteissa ja muussa työssä. Mutta sitten me aletaan katsomaan, että miksi tämä ei taas ole aikataulutuksen työkalu. Miksi tämä ei toteuta meille sitä, että me tehdään aikatauluja. Jos me katsotaan scheduleja, ja monihan nyt tunnistaa, että kanttikaavio on meidän niin kuin aikajana näkymä yleensä, niin täällä on vain kalenteri. Eli ei tämä anna meille sellaista kuvaa, miten se meidän projektin aikataulu menee. Tämä antaa vain kuvan kalenterinäkymänä. Okei, joku voi huomata, että siellä lukee timeline, no siinä on hieno timantti edessä, se tarkoittaa, että se on premium-versio, sitä ei siis tällä voi ottaa, mutta tästä mä voisin sanoa, että tee mulle tästä myös. Ja nyt tästä premiumista, miksi tuossa on timantti, niin se on nyt erikseen lisenssoitu asia. Eli tämä planneri on kaikilla teillä käytössä, se kuuluu teidän lisenssiin, koska te pääsette Teamsiin, niin teillä on plannerikin. Ja nyt kun se on tämän Teamsin kautta luotu planneri, niin oletuksena tämän Teamsin kaikki käyttäjät, jotka kuuluu tähän samaan Teamsiin, pääsee tähän OneNotein, tähän plannerin tehtäviin katsomaan, ja se kuuluu kaikkien lisensseihin. Tämä on ihan huikea juttu. Mutta tuo timantti kertoo sen, että jos me tehdään se premium-tason planneri, niin se onkin sitten maksullinen. Se on maksullinen. Mutta tosiaan niin kuin isossa kuvassa tämä on hyvä työkalu. Tämä antaa tämmöisiä valmiita kuvaa, että missä meidän tehtävät liikkuu, ja voidaan tosiaan katsoa boardinäkymänä ja näin poispäin. Mutta 2 asiaa, mitkä tästä puuttuu, mikä tästä ei tee aikataulutuksen työkalua, nimenomaan tuo aikataulunäkymä ja tehtävien väliset riippuudet. Eli jos esimerkiksi täältä tämä tehtävä voi alkaa vasta, kun tämä edellinen tehtävä on tehty tai joku muu, niin semmoista täällä ei saa tehtyä. Ja sen takia me tarvitaan myös aikataulutusta. Kyllä. Ja hypätään nyt tästä perusplannerista sitten taas, mitä on se aikatauluttaminen. Sama paikka, mä menen täältä, mä painan täältä, että luodaan planneri. Kyllä, me luodaan planneri tonne ylös. Tässä on monta liittausta nykyään. Mutta tällä kertaa me halutaan premiumi, mutta mä tehdään tarkoituksella tämä sama ja näytetään, että mitä tämä tarkoittaa, jos me tämä sama tehdään premium-templateä käyttäen, että ei ole ihan tyhjä. Annetaan tuohon vaikka schedule nimeksi tonne. Schedule. Näin, uudet toimitilat gruppiin, yes, luodaan sinne Planner Premiumi. Ja nyt muutama sana, mikä tämä Planner Premiumi on. Tämähän oli vielä vuosi sitten nimellä Project for the Web, ja Project for the Web on Microsoftin projektituoteperheen se kevyin työkalu. Ehkä noin 4 vuotta vanha. 2019 eka kertaa nähty. Ennen koronaa, mutta se nähtiin Prahassa. Niin, aika juoksee. Eli nimenomaan uusin työkalu Microsoftin ajatusmaailmassa siitä, että miten projekteja tehtäviä voidaan hallita. Ja ne itsekin nimetään tämmöisen Citizen Project Management -työkaluksi. Tarkoittaa sitä, että käyttöliittymä on pyritty tekemään niin yksinkertaiseksi ja simpeliksi, että kuka tahansa osaisi käyttää sitä, kun puhutaan aikataulutyökaluista.
No, sen varjopuoli on nyt se, että tämä ei riitä kaikille. Eli tämä käsittelee hyvin, sanotaan, satoja tehtäviä, ehkä jopa tuhansia teknisestikin, mutta silloin pitää osata olla jo vähän rakentanut sitä aikataulua. Eli sitten kun aletaan puhua 10 000 tehtävien aikataulusuunnitelmasta, niin sitten tämä ei riitä. Eikä teistä toimi, koska 3000 rajaa tällä hetkellä riveistä. Niin. Sitten tarvitaan se projektityöasemasovellus, eli projektiklientti. Jos halutaan Microsoftin tuotteita käyttää. Kyllä. Mutta nyt se juttu on se, että jos sä osaat käyttää Microsoftin projektityöasemasovellusta, sä saat käyttää tätä ja päinvastoin, koska se ideologia ja se ajatus täällä on niin kuin samat. Ja nyt kun me katsotaan, että miten tämä eroaa tuosta äskeisestä, niin mennään sitten tuohon boardinäkymään, niin hei, täällä on ihan samannäköistä ajatusta kuin siellä, eli tätä voi käyttää tälle plannerimaisesti niin kuin tätä tehtävää, mutta nyt nämä tehtävät, mitä täällä on, niin vähän eroaa siitä perusplannerista. Täällä on samanlaisia asioita toki, eli ajatus siitä, että meillä on tehtävä, joka voidaan kiinnittää taas jollekin, on labeleita, että mihin tämä liittyy, on täällä perustietoa siitä, koska alkaa, koska päättyy, kauan kestää, mutta nyt tulee ne hienoudet, mä näytän sen tuolta vähän toista kautta. Täällä on tämä timeline-näkymä. Eli täällä on tämä Microsoftin Gantt-kaavio-ajatus, mistä oikeastaan voisi sanoa, että se Microsoftin projekti onkin kovin tuttu, niin tämä antaa sulle työkaluja, että sä voit lähteä aikatauluttaa. Ja sä huomaat, että kun nytkin mä tässä vähän niin kuin siirtelen näitä, että tämä vaikka venyy tonne noin, niin kun tänne on luotu riippuvuussuhteita, niin kaikki nämä aikataulut liikkuu sen mukana, mitä mä tässä teen. Ja tämä on se juttu, mitä monesti haetaan niin kuin Microsoftin projektilla, että hei, me halutaan nähdä sitä kokonaisuutta, että mitä meidän pitää tehdä ensin, mitä meidän pitää seuraavaksi olla tehnyt, miten ne on riippuvaisia toisistaan, niin tämä työkalu on se, joka tarjoaa sulle ne mahdollisuudet. Toinen iso asia, mitä tämä tarjoaa, on tämä, mä menen tuonne gridinäkymään, näkyy ehkä vähän paremmin. Puhutaan yleensä projektin osittamisesta, että miten me ositetaan meidän projektikokonaisuuksiin. Ja täällä näkyy tätä hierarkista rakennetta, eli täältä löytyy esimerkiksi initiation kohta, mä suljen sen, niin näkyy, että on planningi, ja täällä on näitä eri osittamisen tasoja. VBS-rakenne, W-Bertta-S-rakenne on yleensä se, mitä haetaan tässä näillä rakenteilla. Ja silloin me saadaan niin kuin suunniteltua niitä kokonaisuuksia, mitä me halutaan tässä tehdä. Mutta se, mistä mä tykkään, että tämä on itse asiassa paljon parempi kuin se projektiklientti, niin nyt kun mä klikkaan tästä yhtä tehtävää auki, niin täältä löytyy myös tämä checklista. Tämä on ollut aina toivotuin ominaisuus. Niin. Voisiko tälle tehtävälle saada tämmöisiä alitehtäviä, ettei tarvitse tehdä monta tehtävää? Nimenomaan. Ja nyt sä voit niin kuin ajatella, että jos teet aikataulusuunnittelua sun projektissa, niin se meidän vinkki on se, että pidä se niin karkeana kuin mahdollista. Ehkä yksi tehtävä täällä on nyt vähän jo liian karkea, mutta osita se vaikka, että suunnittelu, toteutus, testaus, jotain tämmöisiä tehtäviä. Sitten mene tarkemmalle tasolle, jos sä haluat tai jos sä haluat kohdentaa niitä, kenen vastuulla se on. Mutta sä voit tehdä näitä niin sanottuja checklistoja tämän tehtävän sisälle. Ja silloin kun näitä voi kuitata täällä myös tehdyksi, niin tuolla näkyy, että 1/2 on nyt tehty. Jos me mennään tänne katsoa, suljetaan toi, niin me nähdään, että tuolla niin 1/2 on tehty. Siellä on Meganin vastuulla niitä asioita. Täällä on paljon erilaisia ominaisuuksia, mitä sä voit luoda, lisätä niitä omia sarakkeita tähän taulukkoon, millä sä haluat seurata vaikka mihin se liittyy, tai jotain vaikka raha-arvoja tai muuta, niin täältä pystyt sä itsekin luomaan erilaisia asioita, millä sä voit seurata tätä sun tehtävärakennetta. Ja tehtäviä edistymään tai mitä se sitten onkaan. Kyllä. Ja nyt vielä yksi tosi kova juttu. Alimpana täällä lukee tämmöinen kuin Task Conversation. Mä klikkaan sitä, katsotaan mitä meidän käy. Tähän avautuu viestikenttä. Mä laitan tähän, että Adele, mä mainitsin tähän Adelen. No nyt se anna mulle jostain sitä Adele, tuohon mä laitan everyone. Tarkistakaa, että jotain on tehty. Esimerkkiviesti. Mihin tämä viesti meni? Mihin te ajattelitte, että tämä viesti meni? No mennään katsoa. Mä painan tuolta postia. Niin tiedättekö, että tämä on integroituna täysin tuon Teamsin tähän viestintäketjuun. Ja täällä tuli, tarkistaa, että jotain on tehty. Ja täällä on suora linkki siihen. Ja kaikki, vaikka sulla ei olisi lisenssiä, niin sä näet tämän taulukon. Kaikilla on lukuoikeus sun projektin aikatauluun. Ja jos sut on kiinnitetty tähän tehtävään, niin vaikka sulla ei olisi lisenssiä, niin sä voit kuitata sen tehtävän tehdyksi. Et siinä mielessä
tämä niin kuin toimii mun mielestä tosi hyvin tämmöisenä niin kuin kevyenä aikataulutustyökaluna ja semmoisena, missä sä voit vastuuttaa ihmisiä ja tehdä viestintää suoraan tästä sun aikataulusuunnitelmasta. Kyllä. Ja antaa riittävät ominaisuudet, nimenomaan nyt puhuttiin osittamisesta, riippuvuudet ja nämä asiat, niin antaa riittävät ominaisuudet, mutta ei ole aivan liian laaja, kuten nyt vaikka Microsoft Project-työnpöytäsovellus on ihan käsittämättömän laaja. Kyllä. Ja sitä pitää osata käyttää. Just näin. Tämä on jossakin siellä Excelin ja sen välimaastossa. Ja antaa noita kyvykkyyksiä tuohon kommunikointiin ja muuhun, mitkä on tosi paljon ominaisuuksia muitakin toki löytyy. Me voitaisiin puhua tunti pelkästään tästä Planner Premiumista ja käydä läpi, että mihin kaikkeen tätä pystyy hyödyntämään. Ja jos mä nyt näytän tuolla ylhäällä, niin siellä on nyt vähän esimerkkejä, että tämä on suunniteltu oikeasti tämmöiseen aikatauluttamiseen ja projektin niin kuin vetämiseen, niin täällä pystytään näkemään, että niin kuin resurssihallinnan kautta siitä, että mitä kaikkea tehtäviä me ollaan kenellekin suunniteltu ja koska ne on suunniteltu, että me saadaan sitä kuormitustietoa. Ja sitten on tämmöinen mielenkiintoinen kuin goals. Eli goalsin idea on se, että sä voit asettaa projektille jotain tavoitteita ja määritellä, että hei, mikä näistä tehtävistä liittyy tämän tavoitteen saavuttamiseen. Ja sitä kautta pystytään sitten niin kuin seuraamaan, että ollaanko ne saavuttamatta tavoitteita, vaikka ympäristöarvoja tai mitä sitten sun tavoitteet onkaan, niin sä voit niitä määritellä täällä. Tosi paljon kaikkea mielenkiintoista ja vähän sama asia kuin tuolla, että on tämmöisiä valmiita chartteja ja niin edespäin. Kyllä. Mutta yksi on pakko vielä näyttää. Nopeasti, koska meidän aika juoksesti meillä on muutama asia, mihin meidän pitäisi... Eli timelineissa meillä on täällä mahdollisuus export timeline to PDF. Ja tämä on niinku se juttu, mikä... Täällä vastaat itse juuri kysymykseen. Aha, vastaan. No niin, mä arvasin. Tämä on yleisin kysytty kysymys. Eli nyt kun sä mietit sitä, että sä haluaisit jakaa tämän sun aikataulusuunnitelman, niin täällä on tämmöinen kuin Export Time to PDF-ominaisuus, joka vie tämän sun aikataulu- ja Gantt-kaavion PDF-muotoon, ja sulla on helppo se sieltä jakaa. Ja sen takia tämä on aika kova juttu. Mutta sitten täällä on myös toinen asia on semmoinen, että nyt riippuu, että mikä se sun lisenssi on, niin täällä sulla on ominaisuuksia, mitä sä pystyt sitten määrittämään, että on P1 ja P3-lisenssit. Mä nyt sanon vaan tämän vähän tälleen niin kuin nopeasti, mutta jää talteen tänne. Jos sulla on se P3-lisenssi, niin sulla on mahdollisuus täällä tehdä enemmän asioita kuin mitä normaali tai se P1-lisenssi mahdollistaa, ja yksi niistä on tämmöinen kuin baseline. Eli sä voit tallentaa sun projektista erilaisia perusaikatauluja ja vertailla sen jälkeen, että miten se mun aikataulu on muuttunut sitten sen alkuperäisen, kun me lähdettiin projektin liikenteeseen. Niin tämmöisiä tiettyjä asioita täällä on. Ja toinen mun mielestä mikä makea juttu, niin tuolla on tämmöinen kuin tehtävän historia, eli sä näet, että miten yksittäinen tehtävä on muuttunut sitten sen ajan, kun tämä projekti on ollut käynnissä. Että ihan huikeat juttuja tässä niin kuin työkalussa. Kyllä. No tosiaan tuossa oli kysymyksenä, että miten tehdään nimenomaan organisaation ulkopuolelle read-only PDF-tiedostona, eli käyttötapaus on liitteenä projektisuunnitelma, että näin, niin toivottavasti vastattiin nyt tuossa kysymyksessä, se löytyy sieltä, sieltä se löytyy se toiminto. Muita kysymyksiä ei vielä ole täällä ainakaan esitetty. Yksi kommentti oli esitetty, että saisiko uudelleen tuon äskeisen, eli Notesin käyttö, eli OneNote. Koska me mentiin aika nopeasti läpi. Mutta sen voi katsoa videoltakin. Kyllä nauhoitetaan ja tämä tulee jakoon nämä videot, niin sieltä pystyy. Isossa kuvassa ehkä sen vertaa sanoisi, että tosiaan kun käytiin aika nopeasti läpi, niin mitä ihan OneNote sisältää näitä ominaisuuksia. Sen lisäksi me käytetään tässä sitä loop-komponenttia tavallaan lisäksi tuomaan lisäarvoa, niin täältähän löytyy paljon, että kun tosiaan niin kuin meidän asiakkaat, miten jos tämmöisen lyhyen kattauksen tekee, niin miten meidän asiakkaat käyttää, pari käyttöesimerkkiä. Heillä on palavereita, yksi meidän asiakas kertoo, että siinä on joku tosi tekninen ihminen kertoo jotakin kohtaa, että miten tämä ratkaistaan. Ja asiakkaan projektipäällikkö oli sanonut, että hän ei niin kuin, puolet menee ihan niin kuin yli. Että ei hän voi kirjoittaa, koska hän ei osaa kirjoittaa, mitä nyt puhutaan. Niin asiakkaan henkilö sanoi, että kun sä pääset tähän OneNoteen, niin kuule kirjoita tästä lyhyt niin kuin, teksti siihen, että mitä sä sanoit äsken, niin se tulee tähän oikein. Eli just tämä yhteiskäyttö, yhtä aikaa voidaan käyttää. Ja toiset asiakkaat, niin heillä oli jokaisessa viikkopalaverissa, niin se oli tosi hienosti tehty, että oli tosiaan nämä henkilöt tässä, oli merkattu, ketkä osallistuu, ketkä oli paikalla. Siinä on ne muistiinpanot, niin joka viikosta, ja tosiaan oli rakennettu silleen, että täältä löytyi vasemmasta navigaatiosta, oli ne viikkopalaverit, ja sen alla tik, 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 jokaisen viikon viikkopalaveri, ja niin kuin Ilkka mainitsi, tosi nopea käyttää, kun voi hypätä asiasta toiseen helposti. Eli katsoa, että tässähän me puhuttiin tuosta, niin seuraavalla viikolla puhuttiin. Kun vertaa siihen, mitä ennen tehtiin, joko ne oli Wordissä tai sitten ne oli sähköpostissa, niin
ne löytyy tuolta helppo. Hei, muutama maininta tähän loppuun, mistä me tänään ehditä puhua sen enempää, mutta halutaan mainita. Whiteboard, ehdottomasti asia, mihin kannattaa tutustua, antaa tämmöisen Canvas-tyyppisen pohjan, mihin sä voit tehdä tosi vapaasti erilaisia asioita. Siellä on hyviä mallipohjia, vähän niin kuin piirrellä ja post-it-lappuja ja niin brainstormia ja kaikkea tämmöistä. Ja toimii taas kerran myös työpöytäsovelluksella. Kyllä. Toinen asia, mitä kannattaa tutustua, on Formsi toki, että voi tehdä niitä projektiaikaisia kyselyitä. Toimii tosi hyvin, tiedot tallentuu sun Excelin. Ja nyt se juttu on taas se, että luo toi Formsit on dokumenttien kautta. Kyllä. Älä sieltä normiformsin kautta. Muuten ne tulee sun henkilökohtaiseen OneDrivein taas se Exceli, mutta jos sä luot sen tämän OneNotein sharing-dokumenttien kautta, sen Formsin, niin se tulee tänne, lopputulos tallentuu tähän näin. Ja sitten lists on semmoinen asia, mikä on vähän niin kuin perinteinen SharePoint-listatyyppinen toiminnallisuus, että sä voit tehdä vaikka riskilistaa, issue-listaa, change management-listaa, mitä sä haluat seurata, niin sä saat ne tänne omaksi välilehdeksi tänne ylös. Eli sillä noilla ominaisuuksilla sä saat vähän niin kuin laajennettua sitä. Vähän niin kuin silleen, että voidaan tehdä semmoisia strukturoita asioita, niin kuin sanotaan riskilistaa tai vaikka muutoshallintaa, missä on niin kuin struktuuri. Kyllä. Olemassa. Nämä on asioita, mitä me tullaan itse asiassa puhumaan meidän seuraavassa. Niitä ei näistä listeistä, mutta osasta. Mutta mikä se niiden taustalla on juttu, niin puhutaan siitä meidän seuraavassa webinaarissa. Kyllä, mutta täällä vielä kysymystä. Kaksikin. Suositteletteko sprinttien käyttöä MS Planner Premiumissa? Miksi ei suosita? Mä kysyn sulta näin. No joo, kyllä ja ei. On parempiakin ohjelmia siihen ehdottomasti, kun tämä mun mielestä, tämä Microsoft ei ole mun mielestä siihen ketterin menetelmiin tehnyt niin kuin näitä työkaluja ihan suunniteltu. Parhaimmillaan tämä toimii semmoisessa hybridimaailmassa, että sulla on tämmöistä vähän perinteisempää niin vesiputousmallityyppistä suunnittelua, mutta sitten siellä se tekeminen siellä sisällä voi tapahtua sprinteissä, niin siihen tämä toimii ihan jees. Mutta kyllä mä sitten sanon, että jos sä oot ihan puhtaasti tämmöinen niin agile-talo, niin ei tämä ole sun työkalu. Ei ole ehkä se, ei ole sun se on joku muu mä oon ihan rehellinen. Kyllä joo, ei lähdetä. Teoriassa joo, mutta käytännössä niin joku muu työkalu ratkaisisi nämä asiat paremmin. Sitten tulee hauska kysymys. Miten Copilot toimii? Copilotissa voitaisiin mainita myös aikataulun suhteenkin. Miten Copilot toimii OneNoten kanssa tietojen etsimisessä? No ei oikein mun mielestä tällä hetkellä. Mä ymmärrän, että se ei löydä sieltä OneNoten sisältä tällä hetkellä, jos puhutaan M365 Copilotista. Voin olla toki jo väärässä, että se on tullut sinne, mutta OneNote ja Copilot, niin en ole tutustunut. Tuohon mä en osaa rehellisesti vastata, että mikä se oikea tilanne tällä hetkellä on. Voidaan tarkastaa ylimalkaisesti tosiaan, että mikä tilanne. Mutta se on tosiaan, että se kehittyy niin hirveätä tahtia, että se, mitä luultavimmin sitten, jos ei nyt ole, niin se ilmiintyy sinne, koska Microsoft kumminkin tuo sinne näitä omia tuotteitaan koko ajan mukaan, lisää ja lisää. Mutta sen verran vaan sanon siitä Copilotista, että Copilot on mukana tuossa Planner Premiumissa, jos sulla on M365 Copilot-lisenssi, eli maksullinen Copilot, niin silloin sä voit hyödyntää sitä myös tuossa Planner Premiumin suunnittelussa. Se on sun tuki siellä. Hyvä. Hei, vitsi, tämä tunti menee näin nopea. Meillä on niin paljon kaikkea kivaa kerrottavaa. Teille tulee sähköpostia, mistä me toivotaan palautetta. Toki voi nyt tuossakin nopeasti skannata tuonne, jos haluatte. Haluttaisiin kuulla tästä meidän webinaarista vähän, että mitä mieltä tästä olitte, että opitaan taas seuraavaa kertaa vähän lisää. Ja ehdottomasti, jos tämä projektihallinta kiinnostaa, niin tämä oli kattaus siitä, että miten perusteams pystyy hoitaa teillä yksittäisen projektin hallinnan, mutta kun aika usein ne projektit on kumminkin kokonaisuuksia teidän organisaatiossa, niin vähän sitä, mitä se projektisalkun hallinta, että me saataisiin näitä tietoja kerättyä niin kuin yhteen ja samaan, vaikka Power BI-raporttiin, että mitä tuolla tapahtuu, niin siihen me kerrotaan ratkaisuja sitten tässä meidän seuraavassa webinaarissa. Kyllä. Olette ehdottomasti tervetulleita kuuntelemaan myös sitä tarinaa meillä 11.11, eikö ollutkin näin? Kyllä, eli tiistai niin. Sama aika. Ja sama paikka täällä on. Sama paikka. Niin silloin me kerrotaan vähän laajemmin vielä, että miten niin meidän asiakkaille on ratkottu sitten sitä projektisalkkuasiaa tämän Teamsin avulla, ettei kaikkea tehdä ihan... Ja Microsoftin tuotteita. Ja Microsoftin tuotteita edelleen. Niin hypätään niin ehkä askel niin sitten vähän ylöspäin. On strukturoidumpaa ja tulee niin automaatioita, tulee käyttöliittymiä ja muita. Että se on vähän erilainen, mutta ajatuksena se, että sillä saa hallittua niitä asioita. Että saadaan se projektisalkku, näkyvyys ja tiedot yhteen paikkaan. Hei, kiitos. Kiitos. Sieltä tuli kiitos. Kiitos. Sieltä tulee täältäkin ei enempää kysymyksiä eikä huomioita, ja olemme käyttäneet aikamme tehokkaasti. Hyvä. Hei.
hyvää päivän jatkoa Kyllä. ja loppuviikkoa kaikille ja toivottavasti nähdään ensi viikon tiistaina. Hienoa, kiitos. Moi! Moi!